Tämä otsikkohan kuului Taageperästä niskavuorelle ja on sitä varten valittu, että tässä halusimme ensiksi alleviivata sitä, että Ella Murrik, sittemmin Hella Vuolijoki, on syntyperäinen virolainen. Ja tämä virolaisuus säilyi hänen persoonassaan ja hänen toiminnassaan hyvin vahvasti koko hänen elämänsä ajan. Ne, joilla on vielä kokemusta radiokuuntelijoina, Hella Vuolijoen äänestä, niin varmasti panivat sen merkille, että hän ei koskaan, vaikka hän suomen kieltä täydellisesti hallitsikin, niin päässyt siitä virolaisesta korostuksesta, joka varsinkin, jos hän vähän kiihtyi, niin tuli hyvin voimakkaasti esiin. Se pysyi hänen kanssaan, mutta niin pysyi tietysti muutkin suhteet Viroon. Yllättäväisen sijaan on se, että Ella Murrikin ensimmäinen kotikieli oli saksa, koska vaikka hänen perheensä oli täysin virolainen, he eivät ole tietenkään mitenkään Baltian saksalaisia, tätä vähemmistöä, joka siellä hallitsi maata ja maan taloutta ja kulttuuria vielä silloin, kun Ella Murrik syntyi, vaan siksi, että se saksan kieli oli siihen aikaan vähän niin kuin Suomessakin ruotsin kieli, se fiinimpi kieli, jolloin monet vironlaiset keskiluokkaiset perheet, jollainen Murrikin perhekin oli, niin käyttivät tätä hienompaa kieltä kotikielenään. Mutta tietenkin Ella ja hänen sisarensa puhuivat sitten viroa ystäviensä, tovereittensa kanssa, pihoilla leikeissä ja niin edelleen. Mutta se tarkoitti sitä, että Ella Vuolijoki oli täydellisen kaksikielinen. Vasta kun hän oli 8-vuotias, siirryttiin kotona käyttämään viron kieltä. Ja kun hän sitten jatkoi koulunkäyntiä gymnaasissa, niin siellä kielen oli tietysti venäjä. Ja siellä opetettiin ranskaa. Kun hän tuli sitten Suomeen, niin hän opiskeli nopeasti suomen kielen ja myöskin sen toisen kotimaisen ruotsin kielen. Ja kun hän sitten ryhtyi liikenaiseksi, hän myöskin joutui jo silloin liikemaailman ykköskielen eli englannin oppimaan maailmansodan aikana. Tällä kaikella on myöskin merkitystä hänen kirjailijan työlleen. Tietysti tämä täydellinen saksan kielen hallinta ja saksalaisuuden tuntemus, joskin se ei tarkoittanut, että oltiin kovin lämpimästi suhtauduttiin Saksaan, mutta hänellä oli saksalaisiakin tuttavuuksia ja tietysti merkittävin oli sitten se yhteistyö, joka hän välirauhan aikana kesällä 1940 aloitti Bertolt Brechtin kanssa, joka oli silloin Suomessa pakolaisena odottamassa viisumia Yhdysvaltoihin ja tämän Brechtin ja Ella Vuolijoen yhteistyön yhtenä tuloksena on myöskin Valkokankaalla nähtävä itse asiassa kahdessakin versiossa jo tehty herra Puntila ja hänen renkinsä Matti. Mutta Ella Vuolijoki siis aloitti virolaisena, myös virolaisena kirjoittajana ja kirjailijana. Kun hän 15-vuotiaana koulutyttönä marssi Tartossa postimieslehden, Viron johtavan lehden toimitukseen tapaamaan sen päätoimittajaa, jo silloin Viron kansallisen liikkeen ikonia, Viron Snellmaniksi mainittua Jan Tönnissonia, hän sitä hakeakseen Tönnissonin ja postimiehen tuen virolaisten, koululaisten pyrkimyksille saada opetusta myöskin viron kielessä, jota silloin ei gymnaasissa ollut, niin siitä myöskin alkoi sellainen elinikäinen ystävyys kahden hyvin, hyvin erilaisen persoonan kuin Jan Tönnissonin, sittemmin Viron moninkertainen pääministeri, Riigivanen ulkoministeri, Viron demokraattisen opposition johtaja Pätsin aikana, ja voi sanoa porvarillisen keskiluokkaisen Viron ilmentymä, kun taas se Ella Vuolijoesta, joka oli alun perin poliittisestikin myös Jan Tönnissonin suuri ihailija, niin kehittyi jo nuoressa iässä sosiaalisti, mutta se ei näiden kahden ystävyyttä häirinyt. Tämä Tönnissonin piiri, niin sanottu Tarton renesanssi, oli myöskin sillä lailla merkittävä, että sitä kautta nuori koulutyttö tutustui, voi sanoa sen aikaisen Viron kulttuurieliittiin, jossa olivat kaikki tunnetummat virolaiset kirjailijat, taiteilijat ja muut kulttuurihenkilöt. Yksi heistä oli Aino Kallas, syntyen Kruun,
joka oli näitä Suomen siltaa Suomesta Viroon kulkeneita, avioitunut Oskar Kallasin kanssa. Ja ainoja Oskar Kallas, jolla oli vahvat siteet Suomeen, niin olivat ne, jotka sitten saivat Ella Murikin kiinnostumaan Suomesta ja synnyttivät hänessä jo kouluaikana halun, että hän haluaa päästä Helsingin yliopistoon jatkamaan opintojaan. Ja Ella Murik oli siitä merkillinen nainen, että hän yleensä pystyi järjestämään sen, mitä tahtoi. Olkoon, että tässä tapauksessa se edellytti sitä, että hänen piti käydä suorastaan Venäjän opetusministerin luona hakemassa tätä poikkeuslupaa, jotta tämä olisi käynyt mahdolliseksi. Mutta hän siis aloitti kirjoittamalla novelleja, PD-artikkeleita Postimieslehteen, ja kun hän sitten Suomeen tultuaan halusi ryhtyä vakavammin kirjailijaksi, niin hän kirjoitti ensimmäiset romaaninsa ja ensimmäiset näytelmänsä viron kielellä. Hänen kirjansa Uusvantakaiset, Uututakaiset romaani, sitä ei ole vieläkään suomennettu, että se on luettavissa vain viron kielellä. Mutta hänen ensimmäinen näytelmänsä oli, myöskin esitettiin Virossa, Tallinnassa, mutta siitä alkoi hänen, voi sanoa, että hänen näytelmäkirjailijan uransa alku oli monessakin suhteessa niin Virossa kuin Suomessakin vähän ongelmallinen, koska tätäkään kappaletta ei Virossa esitetty kuin yksi kerta, kun sensuuri siihen puuttui ja sen esitykset piti lopettaa. Mutta siinä oli jo se yksi piirre, joka on kaikissa Hella Wuolijoen näytelmissä ja käsikirjoituksissa, että hän imi, niin kuin tietysti kirjailijat tekevät, vaikutteita, tapahtumia, henkilöhahmoja omasta ympäristöstään, ja niinpä hän oli sijoittanut tämän näytelmän miespuoliseksi päähenkilöksi selvästikin Jan Tönissoniksi tunnistettavan kansansa johtajaksi haluavan lehtimiehen, joka ei ehkä ollut ihan kovin sympaattinen kuva, mutta mielenkiintoista on, että vaikka tämä näytelmä saa aika nuivan vastaanoton Postimiehessä, niin se ei kuitenkaan Jan Tönissonin ja Ella Wuolijoen ystävyyteen vaikuttanut. Mutta Suomessa Ella Wuolijoki avioitui, hän tutustui hämäläisosakunnassa, ja itse asiassa hämäläisosakunnan valinta johtui paitsi ehkä siitä, että hänellä oli jo etukäteen joitakin tuttavia, ja myöskin aika luotavasti siitä, että se maakunta Viljanti Etelä-Virossa, Valkan kaupungin lähettyville ja Viljantin välistömaassa, niin sitä on usein nimitetty Viron Hämeenmaaksi. Ja ehkä siinä on jotain tällaisia yhtäläisiä piirteitä niin maisemassa kuin ihmisluoteessa, ja jotka tekivät hänelle sitten helpoksi samastua siihen hämäläiseen maisemaan ja hämäläiseen ihmismieleen, johon hän tuli vedetyksi, kun hän tutustui hämäläisosakunnassa Wuolijoen veljeksiin. Nämä Wuolijoen veljekset olivat Väinö ja Sulo, jotka olivat peräisin Hauholta, olivat Juho Robert Wuolijoen aikansa keskeisiä talonpoikaisjohtajia, suomettarelainen, ja toiminut myöskin talonpoikaissäädön varapuheenjohtajana. Ja tässä tulee koko ajan sellaisia asioita, jotka Hella Wuolijoen näytelmät ja elokuvat tuntevat, niin osaavat kyllä yhdistää, että mihinkä nämäkin ovat sitten sijoitettuja. Niin hän sanottiin ensin ollen ehkä ihastuneempi vanhempaan Väinöön, mutta suhde kuitenkin sitten kiinnittyi Suloon, ja siitä tuli sellainen tulinen rakkaussuhde, jossa yksi ongelma vain oli se, että Sulo Wuolijoki oli ehtinyt avioitua. Mutta siihen aikaan avioiden järjestäminen ei ollut ihan helppo asia, mutta sekin sitten järjestyi ja he solmivat avioliiton. Sulo Wuolijoki ei siis ollut ensimmäinen mies Hella Wuolijoen elämässä. Jan Tönisson oli ehdottomasti, ja sitä on paljon spekuloitu, ja ilman että siitä nyt ihan 100% näyttöä on, että heidän suhteessaan oli myöskin selvästi eroottinen lataus. Toinen mies hänen elämässään oli Anatoli, tämä Georgian juutalaissyntyinen bolshevikki agitaattori, joka toimi
Suomessa 05-06 bolshevikien maanalaisen sotilasorganisaation johdossa oli Viaporin kapinan taustahahmoja. Ja hänestä hän on Hella Vuoliokin sitten muistelmissaan kertonut, että tämä oli ihanin rakkaustarina maailmassa. Mutta silloin on tietysti myöskin oma merkityksensä sitä kautta, että tämä Anatoli, joka ihan Viaporin kapinan jälkeen otettiin kiinni ja vietiin, toimitettiin Siperiaan sisäiseen maapakoon, josta hän palasi vasta lokakuun vallankumouksen jälkeen ja nousi hyvin nopeasti bolshevikkien hallinnossa ulkomaan tiedustelun, siis vakoiluorganisaation keskeiseksi johtajaksi. Ja tällä on tietysti oma merkityksensä sitten myös Hella Vuolijoen myöhemmälle toiminnalle ja yhteyksille. Mutta avioliitos Hella Vuolijoen kanssa siitä syntyi myöskin tytär. Sitä ennen Hella Vuolijoki oli ensimmäisenä virolaisena naisena suorittanut akateemisen loppututkinnon. Hän haaveili myöskin väitöskirjan tekemisestä, mutta sitten tuo perhe-elämä pienen lapsen kanssa Leppävaarassa, jossa heillä oli, tai silloisessa Aalbergassa, jossa heillä oli talo, niin ei antanut mahdollisuuksia jatkaa opintoja, ja hän sitten joutui hakeutumaan töihin, ja siitä urkeni hänen liikenaisen uransa. Hän maailmansodan alkaessa siirtyi Kontro ja Kuosmasen liikkeen, kauppaliikkeen palvelukseen, nykyisen valtameriyhtiön edeltäjän, ja tässä hän hyvin nopeasti sitten voitti näiden partnereiden luottamuksen ja sukkuloi kauppoja tehden, elintarvikkeita lähinnä ostaen ja myyden ja välittäen Pietarin, Helsingin ja Tukholman välillä. Ja kun hänen mielestään nämä kumppanit eivät tarpeeksi hänen työtään arvostaneet, niin hän sitten ryhtyi itsenäiseksi liikennaiseksi ja jatkoi tätä kaupallista välitystyötään toimien amerikkalaisen Grace-yhtiön, silloisen monikansallisen jättiyrityksen edustajana Suomessa. Ja tässä työssä hän oli niin menestyksekäs, että hän ehkä voi sanoa ensimmäisenä suomalaisena, tai yhtä lailla ensimmäisenä virolaisenakin naisena, hankki miljoona omaisuuden, joka myös säilyi vuoden 18 sodan ylitse, koska hän viisaasti lopetti liiketoimintansa tammikuussa 18, piti rahat Tukholmassa, jossa ne olivat tallessa ja tulivat sitten käyttöön, kun kansalaissodan jälkeen hän sitten uudelleen ryhtyi liiketoimintaan. Kansalaissota, sisällissota oli Hella Vuolijoen mielestä suuri onnettomuus, ja hän ja Sulo Vuolijoki pysyivät siitä erossa. He toki tunsivat kaikki tämän Suomen vallankumouskaartin johtajat, mutta eivät pitäneet tätä yritystä hyväksyttävänä tai viisaana, joka ei kylläkään estänyt sitä, että Sulo Vuolijoki, joka sitten oli toiminut suomalais-venäläisen rajakomission sihteerinä, niin tuomittiin tästä vankilaan punaisten tappion jälkeen. Tässä vaiheessa jo Hella Vuolijoen ja Sulon avioliitto oli jo ohitse käytännössä, ja Hella Vuolijoella oli jo sodan aikana tullut neljäs mies hänen elämäänsä. Se oli amerikkalainen miljonääri John Daniel, joka toimi Tukholmassa ja joka olisi halunnut viedä Hella Vuolijoen ja hänen tyttärensä San Franciscoon ja avioitua siellä hänen kanssaan. Ja Hella Vuolijoki harkitsi tätä ilmeisesti niin pitkälle, että hankki myöskin jo viisumin Yhdysvaltoihin, mutta ei sitä kuitenkaan sitä koskaan käyttänyt, koska hänellä oli sitten jo myöskin ehkä uusi mies ystävä, ja se oli englantilainen Commodore Harold Grenfell, joka oli aikaisemmin toiminut brittien laivastoasiamiehenä Pietarissa ja siirtyi sitten sieltä vallankumouksen jälkeen Helsinkiin. Ja hekin suunnittelivat avioliittoa 20-luvun alussa, mutta sekin sitten jäi toteutumatta lähinnä Hella Vuolijoen isän jyrkän vastustuksen vuoksi. Mutta tämäkin suhde tai tämä ystävyys Grenfellin ja Hella Vuolijoen kanssa säilyi läpi heidän elämänsä. Ja tuolla kansallisarkistossakin on satoja kirjeitä, välillä useita viikoittain, joita he kirjoittelivat toisilleen